tervetuloa perussuomalaisten Miko Bäribum. Kiitos paljon. Ja SDP Matias Mäkynen. Kiitos. Miko Bäribum, perussuomalaiset ja AY-liike on ollut tässä aika tavalla tukkanuottasilla keskenään. Välinne eivät ole lämpimät, näin voisi sanoa. Ja itse asiassa perussuomalaiset on verrannut AY-liikettä mafiaan. Sinäkin olet niin tehnyt. Niin oliko tässä edellä nyt mafiapomoja haastattelussa? No mä lähestyisin tätä asiaa siitä asiasta, että viime syksynä meille tuli uutisia. Useat mediat uutisoi siitä, että AY-liikkeessä on nyt voimakas tahto nimenomaisesti hyökätä hallituksen kimppuun ja perussuomalaisia kohtaan ja pyrkiä tavallaan romuttamaan perussuomalaisten kannatus. Eli AY-liike ikään kuin käy tämmöistä poliittista taistelua, mikä ei mun näkemyksen mukaan kuulu heidän perustehtäviin, vaan heidän perustehtäviin kuuluu työntekijöiden oikeuksien, puolustaminen ja heidän etujensa ajaminen, mutta nyt he ovat tehneet itsensä, itsestänsä poliittisen osapuoleen ja näin poliitikkona se näyttäytyy kummalliselta. Onko tämmöinen retoriikka ay mafia puhu, puheet, niin allekirjoitat sen edelleen? No siitä voi tietysti jakaa erilaisia tyylipisteitä sitten kukin omalla kotisohvallaan, mutta kyllä mä katson, että AY-liikkeen hetkinen toiminta, niin se on vahingollista koko Suomelle. Siinä aiheutetaan merkittävää vahinkoa suomalaisille yrityksille, suomalaisille veronmaksajille jotka ja millään tavalla syöpäitä tähän tilanteeseen. No mitä ajattelet nyt näistä lakoista, joista tänään kerrottiin ja jotka mahdollisesti ensi maanantaina alkavat? No tosiasia on se, että näillä lakoilla ei ole vaikutusta Suomen hallitukseen tai Suomen hallituspuolueisiin sen enempää muuta kuin, että se vaikeuttaa meidän työtä eli julkisen talouden tasapainottamista. Eli nämä kohdistuu nimenomaan suomalaisiin veronmaksajiin, suomalaisiin yrityksiin, jotka eivät ole syypäitä tähän tilanteeseen, missä me ollaan. Eli jos katsotaan hallitusohjelmaa, niin meidän tavoitteena on saada 100 000 uutta suomalaista työelämää, jolla me saadaan verotuloja tälle valtiolle, jolla me voidaan ylläpitää se hyvinvointivaltio, jonka taloudellinen tasapaino on tällä hetkellä aivan järkyttävässä tilanteessa. Eli me ollaan äärimmäisen vaikeassa tilanteessa. Jos nyt ei näissä toimissa onnistuta, mitä hallitus vie eteenpäin, niin me ollaan tilanteessa, jossa meidän täytyy leikata entistä enemmän. Ja haluaisin kyllä, että semmoiseen ei mentäisi, vaan me saataisiin suomalaiset nimenomaan töihin sitä kautta tienaamaan oman palkkansa ja se nostaa heidän elintasoa ja se auttaa meidän julkisen talouden tasapainoa. Matias Mäkynen, mitä ajattelet, näinkö on? Tää... Perussuomalaisten puhe on tietysti korostetun karskea ja kovaa. Se on tällaista populistista, trumpilaista retoriikkaa, jossa yritetään tällä kovalla puheella viedä pois itse aiheesta ja, ja itse näistä leikkauksista ja heikennyksistä, joita hallitus ajaa tätä keskustelua. Ähm, tässä äskeisessä keskustelussa esimerkiksi kukaan ei puhunut puolueesta, ei puhunut hallituksen kaatamisesta, vaan puhuttiin siitä, että nämä hallituksen toimet – politiikka nimenomaan heikentää työntekijöiden asemaa hyvin yksipuolisesti. Ja Suomen yrittäjät, elinkeinoelämän keskusliitto, on olleet nimenomaan omia vaalitavoitteitaan kirjoittamassa sinne hallitusohjelmaan. Nyt viedään näitä työmarkkina-asioita poliittisesti eteenpäin, joten hallitus on tehnyt itsestään tästä työmark työmarkkina työmarkkinaosapuolen. Ja työmarkkinaosapuolilla on työmarkkina- Taistelutoimet silloin käytössä. Tämä on ihan itse aiheutettu tilanne, jonka, jonka hallitus on tiennyt, että se tulee, tulee heitä vastaan. Sa, saat itse jatkaa tästä, mutta kysyn sitä ennen vielä varmimmaksi vakuudeksi. Tukeeko SDP näitä lakkoja? Ammattiyhdistysliikkeellä on täys oikeus ja oikeutus suoja suojata omien jäsenteensä työehtoja. Tässä on nimenomaan kysymys työehdoista, työntekijöiden taloudellisesta asemasta, sosiaalisesta asemasta, jota hallitus heikentää silloin on aivan selvää, että heillä on ihan kansainvälisen oikeudenkin mukaan oikeus suojata ja myöskin lakkoilla, vaikka se on erittäin epämiellyttävää jokaiselle työntekijälle, joka lakkoon joutuu jäämään näille järjestöille. Se on raskasta ja, epämiellyttävää, mutta kun ei muita vaihtoehtoja ole, kun neuvottelu ei ole valmiita käymään. Miko Bäribum, siinä jo vastustit vähän, mitä halusit sanoa? No tosiasia on se, että esimerkiksi sosiaalidemokraattien ja vasemmistoliittojen yhteys palkansaajajärjestöihin on aivan kiistato. He saavat merkittävissä määrin vaalirahoitusta esimerkiksi palkansaajajärjestöiltä, kuten itse olet saanut. Niin mä ymmärrän siinä mielessä, että minkä takia te toistatte yksi yhteen eduskunnassa palkansaajajärjestöjen viestiä ja sitä propagandaa, mitä he tuottaa näillä painavassa puolitotuuksillansa. puoli Mutta edelleenkin palautan pallon siihen tilanteeseen, mistä tämä hallitus lähti. Eli aivan järkyttävä velkamäärä. Ja jos mitään hallitus ei tekisi tämän kauden aikana, niin se kasvaisi yli 16 miljardia se velka per vuositaso. Niin tämä on niin se lähtötilanne, missä me ollaan. Eli on pakko saada yksinkertaisesti aikaan toimia, joilla me saadaan yhä useampi suomalainen töihin. Et meillähän on rakenteellinen työttömyys siellä yli 7 prosenttiyksikön tasolla, ja tämä on mun mielestä niin mielestäni aika järkyttävä tilanne, että muissa maissa on päästy huomattavasti alhaisempaa, että useampi ihminen on töissä Saksassa, Tanskassa, jossa se on kolmen prosentin tasolla kun Suomessa. Meillä on 7 prosenttia työvoimasta. Ty työttömänä. Tämä on järkyttävää. Tämä on aivan järkyttävää meidän on pakko saada suomalaiset töihin, jolla nostetaan Jatketaan. heidän elintasoa ja parannetaan palkansaajan asemaa. Jatketaan tästä tilanteesta, puhutaan mm. leikkauksista on vähän hetken kuluttua, mm. mutta viimeinen kysymys vielä ihan suoraan näistä lakoista. Miko Bäribum, oletko sinä sitä mieltä, onko perussuomalaiset sitä mieltä, että missään kohdassa ei kannata antaa piiruakaan periksi, vaan jokainen uudistus tehdään? Siis Nythän jokainen esitys, mitä hallitus tällä hetkellä valmistelee, niin ne valmistellaan kolmikantaisessa työryhmässä, missä on kuultavana sekä työmarkkinajärjestöjen puolelta elinkeinoelämän edustajat, Suomen yrittäjät, kuin palkansaajajärjestötkin. Ja näissä kolmikantaisissa työryhmissä valmistellaan näitä kokonaisuuksia, eli heitä kuullaan jatkuvasti. Mutta nyt esimerkiksi joulukuussa SAK päätti lähteä tästä vientivetosen palkkamallin neuvotteluista ulos. Että se on siinä mielessä hassua, että kun he väittävät, että hallitus ei kuuntele eikä neuvottele, niin he ovat se osapuoli, joka on lähtenyt Mutta vaikka tässä puolella. olisi kovia, kovia vaikutuksia ensi viikolla luvaksi, luvassa, niin tässä vaiheessa ei periksi. Ei, ei missään nimessä. Että mun mielestä aika selvä viesti on annettu, että jos palkansaajärjestöt toisivat pöytään sellaisia esityksiä, joilla on julkiselle taloudelle positiivisia vaikutuksia ja jolla saadaan suomalaiset ihmiset töihin, niin totta kai sellaisia esityksiä kannattaa kuunnella. Ja kuten sanoin, näissä kolmikantaisissa työryhmissä heitä myös kuullaan jatkuvasti. Eli tämä on mun mielestä vähän käsittämätöntä, että väitetään, että ei kuulla, kun koko ajan kuullaan, niin neuvotellaan heidän kanssaan. Matias kun, kun hallitusohjelma julkaistiin, niin hallituspuolueet, pääministeri ja pääministeristä, lähtien kaikki ministerit perustelivat sitä sillä, että nyt tehdään pohjoismaista työmarkkinapolitiikkaa ja pohjoismaisia uudistuksia, jotka muissa Pohjoismaissa on kaikissa jo tehty. No nyt kun näitä esityksiä on sitten valmisteltu erittäin tarkkojen hallitusohjelman linjausten mukaisesti, niin selviääkin, että itse asiassa kaikki ne menevät alle pohjoismaisen linjan. Sama, samalla unohdetaan tästä pohjoismaisuudesta juuri se, että kaikissa pohjoismaissa nämä uudistukset on tehty kolmikantaisesti. Eli samalla kun työntekijöiltä on jotain etuja ehkä heikennetty, niin samaan aikaan jotain turvaa on vahvistettu. Tämä on aina yhteistyötä, tasapainon hakemista. Ja se on nyt se isoin pohjoismainen asia, joka on täysin jäänyt hallitukselta unohtunut. Ja siksi ollaan tässä tilanteessa, että on täysi työmarkkinakaos käynnissä, josta hallitus on vastuussa, koska he ovat kirjanneet hallitusohjelmaan erittäin yksityiskohtaisesti elinkeinoelämän, elinkeinoelämän keskusliiton ja Suomen yrittäjien tavoitteet. Ja nyt sitten vastaavat siitä, että ovat työmarkkinaosapuoliksi lähteneet. Tämä on, tämä on aivan käsittämätön käsittämätön tämä kokonaisuus, kun te koko ajan unohdatte sen, että kaikissa muissa Pohjoismaissa on huomattavasti vahvempi valtion talous tällä hetkellä. Ruotsi, joka tällä hetkellä miettii, että itse asiassa heillä tulee liikaa ylijäämää. Se on heidän ongelmansa tällä hetkellä, että heillä on liian hyvä talous tällä Ruotsissa hetkellä. Tehdään kolme Tanska, Norja, heillä on huomattavasti paremmassa kunnossa talous, joten tämä vertailu Pohjoismaihin ei ole aina, niin kuin tältä, tältä osalta te unohdatte tämän asian koko ajan. Eli ymmär, ymmärrettävää on se, että jos Verrataan Suomea ja Ruotsia ja Tanskaa ja Norjaa toisiinsa, niin voisi myös katsoa sitä, että missä kunnossa se valtiontalous on. Meillä se on huomattavasti huonommassa kunnossa. Ja jos me ei onnistuta, niin me ollaan Pohjoismaista se maa, joka menettää hyvinvointivaltion. Niin sitäkin voi hyvin. sitten miettiä. sopii oikein hyvin verrata muihin Pohjoismaihin Suomea, mm. mutta silloin täytyy katsoa kokonaisuutta. Ei ruveta poimimaan rusinoita pullasta, Kuten ja tämä työttömyysturvaa mm. kaikkein alimmalle tasolle lyhimmäksi, irtisanomissuojaa heikentää alemmas kuin missään muualla. Tää Käytäntö, tää on niinku se Siirrytään vähän eteenpäin. Teille. Viime päivinä on kohuttu toisesta ajankohtaisesta aiheesta, eli niistä leikkauksista, joita tämä hallitus aikoo tehdä. Mm -hmm. Ja Syy on näissä kahdessa kuvassa. Tässä toisessa on äh, Riikka Purra julkaisema kuva leikkuulaudoista ja toisessa on Miko Päribum sinun julkaisemasi kuva, jossa valtiovarainministeri on äh, sakset kädessä. Mm -hmm. äh, Miko Päribum, onko leikkauksissa perussuomalaisten mielestä jotain vitsikästä tai vitsailtavaa? Mua ei naurata tämä Suomen tilanne tällä hetkellä yhtään, eikä se pitäisi naurattaa ketään muutakaan. Ei kysynyt, Varttaan... nyt naurattaako Suomen tilanne. Nyt kysyn, että onko perussuomalaisten mielestä leikkauksissa jotakin naurattavaa? Ei tässä ole mitään naurettavaa. Ei siinä ei mitään naurettavaa, että meidän julkinen talous on siinä kunnossa, että jos me ei onnistuta nyt, niin meillä ei ole hyvinvointivaltio. Että se on niin kuin oikeasti se tosiasiallinen tilanne. Ja sen takia hallitus tekee näitä toimia nyt, että me saadaan säilytettyä se. Mä en pysty katsoa itteeni peilistä sen jälkeen, jos me ollaan tilanteessa, että me jätetään tekemättä kaikki toimet ainoastaan vaan sen takia, että saataisiin Seuraavissa vaaleissa enemmän ääniä. Näen. näen, että on paljon tärkeämpää, että vaikka nyt on vaikeat ajat, niin huolehditaan tästä maasta. Pyritään pelastaa hyvinvointivaltio, jotta meidän tuleville sukupolville ja lapsille taataan se, mistä minä olen saanut nauttia mm. nuoruudessa. Mm. No jotkut, joita hallituksen tekemät leikkaukset ö, ovat kovasti koetelleet ja heidän elämänsä kuristaneet, niin he ovat loukkaantuneet näistä kuvista, he ovat sitä mieltä, tai he ajattelevat niin, että on mautonta hymyillä ja luvata heille lisäleikkauksia ja lisää kurjuutta. Mitä sanot heille, tai ymmärrätkö tätä heidän harmiaan? No ymmärrän, että heillä on vaikea tilanne ja haluan korostaa sitä, että se tilanne tulee olemaan vielä vaikeampi, jos ei onnistuta. Samaan aikaan mun mielestä kannattaa löytää sellaisia leikkauskohteita, joilla ei ole välittömiä vaikutuksia suomalaisten elämään. Esimerkiksi kehitysavun leikkaus on tällainen, se on yksi tämän hallitusohjelman suurimmista leikkauskohteista hallituskauden aikana, neljän vuoden aikana puhutaan yli miljardin leikkauksista ja mun mielestä se on positiivinen leikkaus nimenomaan suomalaisten kannalta. Eli esimerkiksi sosiaalidemokraatit, jotka kannattaa sitä, että kehitysapu olisi noin 0,7 prosenttia ja bruttokansantuotteesta, niin puhuttaisiin noin miljardin lisäyksestä kehitysapuun, ja sitten pitäisi leikata taas esimerkiksi suomalaisilta, että ainakin näin sen parempana, että leikataan sieltä, mikä ei vaikuta suomalaisten elämään ja arkeen. Mutta fakta on se, se on sanottava, että nyt kun eduskuntaan nousi, ja hallitusohjelma, hallitusohjelmasta kun lähdettiin neuvottelemaan, pääsin kuuntelemaan valtiovarainministeriön virkamiehiä, jotka kertovat tästä Suomen taloudesta, niin ei minulla ollut kuunapäivänä aavistusta siitä, että kuinka vakava tilanne on kyseessä te jätitte tekemättä kaikki toimet vaan siksi, että te saisitte vaaleissa enemmän ääniä. Se on häpeällistä tämän koko maan kannalta. Matias Mäkyinen, mitä sanot? Tämä joukko tässä, joka nauriskelee poseraa leikkuulautoja ja saksien kanssa, tietysti niin kuin alussa jo sanoi, haluaa siirtää keskustelun itseensä näiden toimien sijaan. Naureskelee sille, että ensi viikolla eduskunnan käsittelyyn tulee ansiosidonnaisen työttömyysturva leikkaus, jonka myötä jopa 50 prosenttia Leikataan lapsiperheen työttömyysturvasta, kun yhdistetään kaikki nämä hallituksen leikkaukset, joita jo viime syksynä ensimmäinen erä käsiteltiin. Tämä on julmaa ja lapsellista politiikan tekoa ja huumoria. Rikka Purra itse kirjoittaa tuossa, että se on huumoria, että valtiovarainministeri tekee tästä vitsin. Nämä samat ihmiset näissä kuvissa ja Mikko Bergbom tässä vieressä lupasivat ennen vaaleja, että he laittavat Suomen talouden kuntoon leikkaamatta mistään suomalaisille tärkeästä. Jos suomalaisille ei ole tärkeää ihmisistä huolenpitäminen, työttömien toimeentulo, sairaiden toimeentulo, niin en tiedä mikä sitten on tärkeämpää. pää. Kyllähän tämä on erittäin julmaa ja samalla on kuitenkin varaa antaa hyvätuloisille veronalennuksia ja jättää tuloset kokonaan ulos näistä talkoista. Mattias Mäkynen, Miko tässäkin keskustelussa on hyvin kiivas tunnelma. Matias Mäkynen, kysyn sinulta nyt näin, että kun puhutaan siitä, että vastakkainasettelua pitäisi vähentää ja muuta, niin olisiko tätä viestiä voinut tulkita toisin myös hyvän tahtoisemmin, niin kuin Miko sitä tässä selitti, että joskus pitää tehdä kipeitä päätöksiä, jotta jatkossa olisi paremmin asiat? No en kyllä keksi, että miten tällainen Valtiovarainministeri, valtiovarainministeri naureskelemassa isot sakset kädessä tai, tai hän kirjoittelemassa huumorivitsejä leikkulaudoista. Voitaisiin tulkita hirvittävän hyvän tahtoisena, että kuulkaa kyllä täältä pesee, nyt on, nyt on mukavia asioita tiedossa. Mikko Päribum, olisiko tällainen provokaatio pitänyt jättää väliin, jotta ei, ei aiheuteta tällaista ristiriitaa ja riitaa ja, ja loukata, loukata ihmisiä turhaan? Jos katsotaan tätä mun tekemää julkaisua, niin siinähän mä sanon saatteessa, että ei ole eduskunnassa tai hallituksessa helpoimmat ja edessä, mutta toivottavasti päättävien toimien seurauksena paistaa vielä joskus valo tänne Pohjolaan. Viestintä on oma kysymyksensä, mutta fakta on se, miten te harjoitatte politiikkaa ja miten te tekisitte tämän sopeutustoimen, niin se tarkoittaa sitä, että te ottaisitte lisää velkaa, jonka seurauksena me jouduttaisiin esimerkiksi salijäämän menettely, jossa enää suomalaiset päättäjät ei päättäisi siitä, miten leikata, vaan käytännössä käsky tulisi esimerkiksi Euroopan unionilta tai meidän velkoilta. Niin ollaanko sitten siinä tilanteessa kymmenen vuoden päästä, jos nyt ei tehdä mitään? Meille sanellaan, mistä leikataan huomattavasti enemmän kuin tällä hetkellä. Et nyt kannattaa myös tämä muistaa tässä keskustelussa. Juuri nyt hallitus on suunnittelemassa mm. mittavia lisäleikkauksia. Valtiovarainministeri Riikka Purra puhuu kolmesta miljardista, joista noin miljardi olisi suoria leikkauksia. Kolme miljardia olisi, so olisi se lisäsopeutusten määrä, jossa siis olisi myös äh, verokiristyksiä. Niin mikä nyt, Miko Pärinpuumu, on se viimeisin summa? Voitko kertoa näitä? Nyt juuri suunnitellaan. No, en mä lähde yksittäisiä summia arvioimaan, että jätän sen sitten ministeri ja hallituksen ministereiden ja pääministerin tehtäväksi tuoda näitä esiin, mutta joka tapauksessa summa on merkittävä. Sehän johtuu siitä, että nyt tämä meidän talouden suhdanne on mennyt yhä heikompaan suuntaan kuin mitä aiemmin ennustettiin, jonka seurauksena on pakko tehdä lisää toimia. Miksi? Sen takia, että jos Suomi ei nyt tee näitä lisätoimia, niin me joudutaan tähän EUn alijäämämenettelyyn, jonka seurauksena tosiaan voi käydä niin, että me joudutaan muut sitten päättää, että mistä leikataan, tai Suomi saa sakkoja. Eli tähän tilanteeseen ei voida ajautua. Et pakko mennessä, toimia on tehdä lisää. Tähän mennessä on tehty paljon leikkauksia sosiaaliturvasta. Moni koki, että perussuomalaisten mielestä niitä ei olisi pitänyt tehdä. Ja mitä sanot heille, jotka, jotka, ajattelivat näin, että perussuomalaiset pitävät huolta siitä, että sosiaaliturvasta ei leikata, että kaikkein köyhimmiltä ei leikata? Niin miten nämä lisäleikkaukset, tulevatko, he kohdistumaan, tulevatko ne kohdistumaan edelleen ö, näihin samoihin ihmisryhmiin vai kenties joihinkin muihin? Mä uskon, että perussuomalainen äänestäjä äänestää ensisijaisesti perussuomalaisia sen takia, että me muutetaan muun muassa aivan merkittävällä tavalla Suomen maahanmuuttopolitiikkaa, eli laitetaan se nyt remonttiin ja kuntoon, jotta maahanmuutto, joka tähän maahan tulee, olisi Suomelle turvallista, eikä sille aiheutuisi julkistaloudellista vahinkoa, kuten tämän, tällä hetkellä aikaisemmin on ollut. Sitten mitä tulee esimerkiksi perussuomalaisen talouspoliittisiin linjoiksi, niin me ollaan lähestytty sitä siitä, että työntekijöiden ostovoimaa pitää parantaa, hallitusohjelma pitää sisällään noin 405 miljoonan euron ö, äh, vero, veronkevennykset painottuen pieni- ja keskituloisia. Ja tämä rikkaiden veroale, mitä Matias Mäkynen tässä toi esiin, niin sen, kokonaissumma on noin 60 miljoonaa, eli merkittävästi enemmän satoja miljoonia käytetään pieniä ja keskitulosten veronkevennyksiin. Matias Mäkynen, mikä olisi, nyt tiedämme, että hallitus valmistelee mittavia sopeutustoimia, mikä olisi SDPn sopeutustoimien mittakaava? Olisiko se tämä sama, joka pohjaa valtiovarainministeriön arvioihin? Me emme lähtisi korottamaan esimerkiksi ruoan hintaa, emmekä tässä suhdannetilanteessa tekisi sellaisia leikkauksia, jotka heikentää ihmisten ostovoimaa ja sen myötä myöskin talouskasvua. Et me nähdään, että tämä suhdannetilanne, jossa nyt ollaan, täytyy myös ottaa huomioon. Esimerkiksi rakennusalan kriisi, siihen täytyy hallituksen edelleen kiinnittää enemmän huomiota. Myöskin teollisuudessa on näiden lakkojen lisäksi erittäin vaikea tilanne. Et kyllä tässä täytyisi myös ottaa tämä Tilanne, jossa ollaan huomioon, kun ruvetaan mitottamaan. Me saimme viime torstaina valtiovarainministeriön ensimmäiset materiaalit ja me käymme nyt tätä tilannetta läpi ja tulemme kyllä eduskunnan keskustelussa kertomaan oman vaihtoehtomme ja hyvin myöskin sen perustelemaan. Mikko Baribum kertoo kertotaan erittäin rehellisesti ja suoraan nyt sen, että perussuomalaisilla on kysymys nimenomaan maahanmuuttajien kiusaamisesta ja siinä samalla voidaan Ei. vaikka kuinka paljon leikata suomalaisilta, pienituloisilta, se on täysin toissijaista. Työntekijöiden etuja voidaan heikentää miten paljon vain. Ja lähetys aika ah, välityt on valitettavasti. On, on pakko saada kommentoida, Tämä on aivan käsittämätön Saat hyvin kommentin. Tää on käsittämätön väite. Perussuomalaisilla on tärkeää, että palkansa ja ostovoima turvataan ja me tullaan nimenomaisesti vahvistamaan sitä. Jo Viime vuodella, kun STM teki selvityksen, niin todettiin, että noin 50 prosentilla tulot nousee. Me ei kiusata maahanmuuttajia, vaan tehdään järkevää maahanmuuttopolitiikkaa, joka on hyödyksi Suomelle. Paljon kiitoksia. Tämä keskustelu, mitä varmemmin jatkuu tästä vielä. Miko Päribum, Perussuomalaisista, paljon kiitoksia. Matias Mäkynen, SDP, paljon kiitoksia keskustelusta. Kiitos, Kiitos paljon. paljon. Kiitos.